Moni aloitteleva tutkija tai gradun tekijä, tai miksei joku vähän kokeneempikin tutkija, tarkastelee aineiston normaaliutta ja testaa normaaliakama-oletusta ja sitten sen normaaliakama-oletuksen perusteella päättää, mitä testiä käyttää aineistonsa tai mitä analyysiä käyttää. Tai miten tutkii kahden muuttujan välistä riippuvuussuhdetta tai muuntaako muuttuja esimerkiksi logaritmilla. Tämä on kaikki oikeastaan aika turhaa ja tässä videossa mä selitän, että minkä takia tämä normaalijakauma-oletus on hyvin väärin ymmärretty. Ja sitten mä kerron teille, että minkä takia normaalijakaumasta ei tarvitse juurikaan välittää silloin, kun valitaan, miten kahden muuttujan suhdetta analysoidaan tai miten jotain hypoteesia testataan. Käydään eka vähän läpi perusteet, eli mikä se normaalijakauma on. Ja normaalijakauma on tällainen kellomuotoinen bell shape, englanniksi tällainen käyrä. Ja tai tämä on normaalijakauman tiheysfunktio. Ajatus normaalijakaumassa on se, että suurin osa havainnosta on tässä keskiarvon lähellä. Tämä sininen on tässä nyt sitten yksi normaalijakauma. Ja sitten täällä on tämmöiset hännät, eli joskus tulee tämmöisiä äärimmäisiä havaintoja, mutta on aika harvinaisia. Ja normaalijakauma määritetään kahdella parametrilla, eli meillä on keskiarvo. Tämä normaalijakauman sininen on tässä keskiarvo nolla, mutta se voisi olla vaikka täällä miinus kakkonen keskiarvo tällä mustalla. Ja sitten toinen parametri on keskihajonta eli, tai varianssi, eli miten leveä se normaalijakauma on, miten paljon ne havainnot on sitten siinä, siitä, mitä kaukana on siitä keskiarvosta. Sitten jos me katsotaan ihan tällaista esimerkkiä täältä. Tässä on nyt sitten aineistoa, meillä on 50 havaintoa, ja punaisella on normaalijakauma, se on tämän populaation jakauma, mistä tämä aineisto on simuloitu, ja sitten tämä histogrammi tässä kuvaa tämän aineiston. Eli me nähdään, että kun tämän normaalijakauman keskiarvo on nolla, niin suurin osa näistä havainnoista on siinä plus, miinus, yksi, siinä välissä nollan ympärillä. Ja sitten tällaiset miinus kakkosella alkavat havainnot tai kakkosella alkavat havainnot on harvinaisia. Ja kolmosella alkavat havainnot olisi vielä harvinaisempia. Niitä tulee, mutta todennäköisyys sillä sitten on alle prosentin, niitä ei nyt ole sitten enää yhtään tässä meotoksessa. Eli normaalijakaumassa suurin osa havainnoista keskittyy tuon keskiarvon ympärille, mutta siellä voi kuitenkin olla tällaisia harvinaisia äärimmäisiä havaintoja. Katsotaan sitten muutama esimerkki muuttujasta, joka ei ole normaali tai mikä ei varmasti voi olla normaali. No ensimmäinen esimerkki on luokittelut, esimerkiksi sukupuoli, jos ajatellaan sitä binäärisenä muuttujana, vaikka nolla on mies ja yksi on nainen, niin kuin aika usein käytetään, niin tämä muuttuja on, siinä on vain kaksi arvoa, ja sitten kun normaalijakauma on tuommoinen jatkuva todennäköisyysjakauma, niin jos meillä on vain kaksi arvoa, niin se ei voi olla normaali. Toinen, mikä ei ole normaali, on rajatut tulot. Ihmisellä ei voi olla negatiivisia tuloja. Tulot alkaa nollasta, ikä alkaa nollasta. Prosentit nollasta sataan, se on molemmista päistä rajattu. Eli tällaiset muuttujat, joilla on joku niin kuin absoluuttinen minimi, absoluuttinen maksimi, niin ne ei voi olla normaalijakautuneet. Normaalijakauma on määritelty, että se on miinus äärettömästä plus äärettömään. Et jos meillä on normaalijakauma, jossa keskiarvo on nolla ja keskihajonta on yksi, niin on teoriassa mahdollista saada sieltä vaikka arvo 1000 sieltä normaalijakaumasta. Se on niin epätodennäköistä ja käytännössä tapahdu. Mutta se on mahdollista, se on sellainen niin kuin rajoittamaton, menee äärettömän asti. Sitten kolmas on kaikki diskreetit muuttujat, eli jos muuttuja on sellainen, että se on vaikka kokonaislukuja, niin kuin luokka-asteet ikävuosissa, niin se ei ole puolella normaalijakaantunut, koska normaalijakauma on jatkuva todennäköisyysjakauma. Eli me nähdään tässä, että näissä on desimaaleja, ja sitten jos sulla on luku, jossa ei ole desimaaleja, niin silloin se ei ole normaalijakaantunut. Nyt sitten päästään siihen, että käytännössä hyvin harva muuttuja, mitä oikeasti analysoidaan, on normaalijakaantunut. Ja kun me mietitään normaalijakaumaa, oikeasti kun me tehdään tilastoanalyysiä meidän tutkimukseen, niin meidän pitää miettiä, että onko se normaalijakauma sellainen niin kuin hyvä approksimaatio tai hyvä sellainen niin kuin noin suurin piirtein oikea kuvaus meidän aineistosta. Et jos meillä on vaikka ihmisten pituus mitattuna sentteinä, niin se ei ole normaalijakautunut muuttuja, koska sentti on kokonaisluku ja se kokonaisluvut on diskreettiä, eli se ei ole jatkuva, mutta käytännössä jonkun pituuden mallintaminen normaalijakaantuneena on järkevää, koska suurin osa ihmisistä on suurin piirtein keskimittaisia, on tosi vähän tosi lyhyitä ja tosi vähän tosi pitkiä ihmisiä. No katsotaan nyt sitten, että miten sitä normaalijakaumaa käsitellään graduissa.
Ja mä oon ottanut tähän graduja sen takia, että on helppo löytää suomenkielisiä graduja ja sen takia, että multa pyydettiin tätä videota erityisesti gradun tekijöitä varten. Ja mä oon ottanut meidän omasta yliopistosta graduja, ihan Google Scholarilla hakenut. Mä en ole mitenkään valikoinut näitä silleen, että ne olisi hyviä graduja tai huonoja graduja. Ja tarkoitus ei ole tässä yksittäistä gradua poimia tai korostaa, vaan mä niin kuin näytän tällaisia yleisiä virheitä. Mä en myöskään viittaa näihin graduihin sen takia, että se, ketä näitä on tehnyt, niin sillä ei oikeastaan mitään väliä tämän mun esimerkin kannalta. Mä näytän kolme esimerkkiä. Tässä on nyt ensimmäinen. Ja tässä kerrotaan, että liikuntamuuttien normaaliaikaisuuden, että tutkittiin kolmukorvasmirrami-testillä ja histogrammia tarkastamalla. Tämä on ihan oikein, että jos haluat katsoa, onko joku muuttuja eksaktisti normaali, niin silloin sä tekisit nimenomaan tuon kolmukorvasmirnaltestin. Se on hyvä testi siihen. Sitten histogrammien tarkastelu on myös hyvä juttu, koska jos sun muuttuja ei ole normaali, niin sitten sun kannattaa ymmärtää, että miten se ei ole normaali ja millä tavalla se poikkeaa normaaliakaumasta. Ja silloin kun me graafisesti tarkastellaan sitä muuttujaa, niin se graafi kertoo meille, että millä tavalla se ei ole normaali. No sitten mennään tähän ongelmaan, eli koska liikuntamuuttujat eivät ole normaaleja, jotka tunneita käytetään ei-parametrisia testejä. Ja tässä kohtaa mennään metsään. Mä kerron kohta miksi. Sitten varsinainen tulostaulukko on tässä. Siellä on raportoitu keskiarvoja ja niitä on sitten testattu tuolla Kruskal-Wallis-testillä, joka on tämmöinen epäparametrinen testi. No se ongelma tässä on se, että Kruskal-Wallis testi, niin kuin mä kohta näytän, niin se ei testaa keskiarvon eroja ollenkaan, se testaa jotain ihan muuta. Eli jos meillä on keskiarvot, mitä raportoidaan, niin silloin niiden keskiarvojen ero pitäisi mitata, ja se tehdään joko T-testillä tai varianssianalyysillä. Toinen esimerkki. Tässä kerrotaan, että normaali oletus ei täyttynyt jakaminen olisi oikealle vinoja. Hyvä, että on tulkittu, että millä tavalla ne ei ole normaaleja. Jakamme normeilut ja korjattiin tekemällä vertaissuhteiden ongelmia kuvaavista muuttujista käännetyt logaritmimuunnoksella. Eli otetaan logaritmimuuttujasta ja sitten korvataan se alkuperäinen muuttuja tällä logaritmilla. Tämä on sellainen, mitä tosi moni ammattitutkijakin tekee. Ja tämä on myös analyysivirhe. Ja se, miksi on analyysivirhe, mä käyn läpi myöhemmin tällä videolla, kun jutellaan tästä tai keskustellaan kahden muuttujan riippuvuussuhteen analyysistä. Kolmas esimerkki, vaihdevuosistatuksen yhteisen liikunnan määrän eri lajeissa sekä summamuuttien tarkasteltiin Spearmanin järjestyskorrelaatiokertoimella, joka sopii käytettäväksi myös ei-normaalisti jakaantuneilla aineistoilla. Ja sitten siinä viitataan Metsämurrosen kirjaan. Sinänsä tosi oikea viittaus, koska siinä on sivunumerot, pystytään helposti katsomaan, että se Metsämurron oikeasti sanoo näin. Ja ikävä kyllä Metsämurrosen kirja tässä kohtaa on vähän harhaanjohtaa. Mulla ei nyt ole sitä tässä, mutta mä näytän kohta toisen kirjan, missä sanotaan samalla lailla. Tämä on myös virheellistä, koska kun me valitaan korrelaatiota, niin me ollaan kiinnostuneita kahden muuttujan riippuvuussuhteen muodosta ja miten sitä muotoa kuvataan. Ja se, miten kaksi muuttujaa riippuu toisistaan, niin se on aika lailla riippumaton teki niiden kahden muuttujan niin kuin yksittäisen muuttujan jakaumasta. Eli tässä me valitaan aineistoa kuvaava suure vähän väärin perustein. No niin, kolme yleistä harhaluuloa, miten asia oikeasti on. Eli ensimmäinen harhaluulo on se, että jos muuttuja ei ole normaalia jakautunut, pitää käyttää epäparametrisia testejä. Se, miten tämä oikeasti on, että testi valitaan sen mukaan, mitä testataan, ja sitten onko se muuttuja normaalia jakautunut vai ei, niin sille ei ole juurikaan merkitystä sen testin toimivuuden kannalta. Eli siis toisin sanoen, jos me katsotaan keskiarvoja, niin niiden keskiarvojen ero verrataan aina T-testillä tai ANOValla, riippumatta siitä, miten se aineisto on jakautunut. Normaalijakaumalla ei oikeastaan niin kuin juurikaan vaikutusta siihen, miten hyvin se T-testi toimii. Jos aineisto on hyvin ei-normaalia, niin voi olla, että sitä ei kannata verrata keskiarvojen kannalta. Mutta se on sitten ihan eri asia. Se ei liity siihen, että vaatiiko joku parametrinen testi normaalia jakauma vai ei, vaan se liittyy siihen, miten me kuvataan aineisto. Jos muuttuja ei seuraa normaalia jakauma, se on hyvä muuntaa esimerkiksi logaritmilla. Logaritmin muunnos on hyödyllinen silloin, kun me katsotaan kahden muuttujan ei-lineaarista suhdetta. Eli normaalisti korrelaatio kuvaa aineistoa yhdellä viivalla, mutta jos me halutaankin kuvata sitä niin kuin semmoisella tietyllä nouselamalla käyrällä, niin silloin tuo logaritmi on hyödyllinen. Mutta tämäkin riippuu siitä, että miten kaksi muuttujaa
suhtautuu toisiinsa, ei siitä, että miten ne muuttujat on jakaantunut. Ja viimeinen on, että muuttuja kannattaa, tai muuttuja, joka ei normaali jakaantunut, niin pitää analysoida Spermanin järjestyskorrelaatiolla. Ja Spermanin korrelaatiota voi käyttää silloin, kun halutaan tietää, että onko yksi muuttuja nouseva toisen suhteen. Ja sitä voitaisiin käyttää silloin, jos toi riippuvuussuhde on ei-lineaarinen, eli sitä ei pysty hyvin yhdellä suoralla kuvaamaan. Mutta tämä on taas sellainen asia, joka ei juurikaan riipu niiden muuttujen jakamista. No, siinä oli kolme esimerkkiä harhaluuloista. Ja nyt sitten herää kysymys, mistä nämä harhaluulot tulee. Että gradutekijät nyt tuskin itse tätä keksii. Ja nämä harhaluulot tulee siitä, että meillä suomalaisessa yliopistossa, ainakin missä mä oon ollut töissä, niin yleisesti opetetaan tämä asia väärin. Eli meillä on nyt esimerkiksi vaikka tämä Lauri Numemaan kirja, joka mulla sattuu olemaan tuossa kirjahyllyssä. Metsämurrosen kirjaa mulla ei nyt ollut. Ja mä ajattelen, että yhden kirjan katsominen riittää. Tässä vielä korostan, että tämä kirja on vain esimerkki. Tämä yleisesti ottaen monessa suomalaisessa kirjassa ja aika monessa englanninkielisessä kirjassakin, niin tämä normaali jakauma-oletuksen rooli analyysissä selitetään virheellisesti. Eli tässä sekoitetaan kaksi asiaa. Sekoitetaan se asia, että mitä jonkun analyysin toimivuuden todistaminen vaatii ja mitä se analyysi vaatii käytännössä. Eli jos me todistetaan, että joku toimii, me tarvitaan normaalijakauma, mutta sitten taas käytännössä analyysi toimii hyvin, me ei vaan voida todistaa sitä, vaikka se normaalijakauma ei pätisi. No, katsotaan tarkemmin tätä kirjaa. Ja tämä kirja sanoo, että tilastolliset testit jaetaan parametrisiin testeihin ja epäparametrisiin testeihin. Ja mä en tässä selitä tätä eroa, mutta tämä kirja sanoo, että joku tunnettu todennäköisyysjakauma, niin kuin vaikka normaali jakauma, on oleellinen näille parametrisille testeille ja epäparametrisille testeille se ei ole niin oleellinen. Tai sitä ei käytetä ollenkaan mitään jakaumaa. Ja tämä on sinänsä ihan totta. Mutta se, missä tämä kirja sitten menee harhaan, on, että se kertoo, että usein joudutaan tilanteeseen, että parametrisia testejä ei voida käyttää. Yleisin syy tähän on, että normaali jakauma-oletus ei toteudu. Ja tämä on itse asiassa väärin. Sä voit aina käyttää parametrista testiä. Tietty, jos sun aineistossa ei ole mitään varianssia, sitten voi käyttää mitään testiä. Mutta käytännössä, niin kuin, jos aineista voisi jollain testillä testata, niin se voidaan aina testata parametrisella testillä myös. Ja kysymys kuuluu lähinnä, että onko se parametrinen testi niin kuin oli luotettava vai ei. Ja parametriset testit on robusteja, tai ne testit, mistä mä puhun tässä videossa, ne on robusteja, eli ne ei juurikaan välitä siitä, miten se aineisto on jakautunut. No, mennään näihin harhaluuloihin nyt, ja mä selitän seuraavaksi, miksi nämä harhaluuloja. Ja mä jaan nämä kolme harhaluuloa nyt niin kuin kahteen aihealueeseen. Katsotaan ensin yhden muuttujan testausta, eli mitataan vaikka, testataan muuttujan keskiarvo jotain yksittäistä lukua vasten, onko keskiarvo nollasta poikkeava, tai sitten, että verrataan kahta lukua keskenään, että onko kahden muuttujan keskiarvojen ero tilastollisesti merkitsevä. Ja sitten nämä harhaluulot 2 ja 3, niin nämä liittyy kahden muuttujan välisen riippuvuussuhteen analysointiin. Ja mä käsittelen nyt tämän tilastollisen testaamisen normaalijakauman ensin. Ja mä en puhu tässä nyt suoraan keskiarvovertailusta, vaan mä vähän yleistän. Mä yleistän tämän sillä tavalla, että mä näytän teille juttuja regressioanalyysistä. Ja se, miksi mä käytän regressioanalyysiä tässä, on, että regressioanalyysi on yleisempi analyysi. Ja t-testi voidaan ajatella olevan regressioanalyysin erikoistapaus. Eli jos sä haluat testata, onko yhden muuttujan keskiarvo nollasta poikkeava, niin sit sä laitat sen muuttujan selittäväksi muuttujaksi regressioon, etkä laita sinne mitään selittäviä muuttujia, ja katsot, onko se regression intercept, mä en tiedä mitä se on suomeksi, se B0 siinä yhtälössä, niin onko se nollasta poikkeava tilastollisesti merkitsevästi. Jos sä haluat verrata kahta ryhmää, niin sit sä voit laittaa sen saman muuttujan sinne maalimuuttujaksi, ja sit sä laitat yhden semmoisen niin kuin muuttujan sinne X-muuttujaksi, selittäväksi muuttujaksi, joka saa arvoja 0 ja 1 riippuen siitä, että kummasta muuttujasta on kyse siinä selittävässä muuttujassa. Eli, ja sitten kolmas syy, miksi, tai toinen syy, miksi mä tätä
regressioanalyysikontekstista on se, että tätä normaalijakauma-oletusta mä opetan tätä itse regression kontekstissa, ja tätä on myös tutkittu ja tästä on kirjoitettu paljon nimenomaan tämän regression yhteydessä. No sitten kun mennään vähän tällaiseen niin kuin teknisempään kirjallisuuteen noista tällaisista suomenkielisistä tutkimuksen teko-oppaista, niin ensimmäinen kirja, mitä me haluttaisiin ehkä lukea, on sitten ekonometriakirja. Eli ekonometria on tällainen tieteenaloissa tutkitaan tilastollisten mallien käyttöä, erityisesti kansantaloustieteessä. Ja tämä on nyt tämmöinen Introductory Econometrics-kirja, eli introkirja, mitä mä käytän itse jatko-opiskelijoille. Gradun tekijän ei ehkä kannata tätä lähteä lukemaan, tätä Woolrichin kirjaa, koska tämä on vähän tekninen. Mutta mä otan tämän nyt tähän mun materiaalistaan esitykseen, koska tämä kirja myös todistaa kaiken, mitä se sanoo, tai ainakin viittaa todistukseen. Ja nyt kun me katsotaan regressiossa, mitä tämä kirja sanoo, niin se kertoo, että regressio tekee tämmöisen normaalijakauma-oletuksen, ja se on kuudes oletus regressioanalyysissä. Ja kirja selittää, että sitä tarvitaan, jotta voidaan todistaa, että kun me tehdään toistuvia otoksia samasta populaatiosta ja sitten estimoidaan sama regressiomalli, niin ne regressioanalyysin tulokset, mitä me saadaan näistä toistoista, niin ne on normaalijakaantuneet. Eli me saadaan hyvin usein regressiotulos, joka on lähellä oikeaa arvoa. Välillä me saadaan tosi väärä regressiotulos, joka on liian iso. Välillä me saadaan sen, joka on liian pieni. Mutta pääosin ne on normaalijakaantuneita sen, tai ne on aina normaalijakaantuneita, jolloin suurin osa on siinä oikean arvon molemmin puolin. Tätä tarvitaan, että me voidaan todistaa siis, että regressio toimii. Ja oleellista tässä on sitten se, että jos se regressio kerron on normaalijakaantunut, niin se taas johtaa siihen, että me voidaan käyttää t-testiä. Jos se ei olisi, niin sitten t-testiä ei voisi käyttää. No sitten kun me selataan tätä kirjaa eteenpäin, niin sitten seuraavassa luvussa kerrotaankin tällä tavalla, että tämä normaalijakauma-oletus itse asiassa ei olekaan ihan hirveän oleellinen, koska jos meidän otoskoko on large enough, eli tarpeeksi iso, niin regressio kertoimet on normaalijakaantuneita, eli silloin niitä voidaan testata t-testillä riippumatta siitä, miten ne muuttujat on jakautuneita. Mä vähän oion tässä, koska regressioanalyysin se oletus liittyy virhetermin jakaumaan eikä tähän muuttujien jakaumaan, mutta käytännössä me verrataan keskiarvoja, niin silloin virhetermin jakauma ja muuttujien jakauma on niin kuin sama asia. No sitten herää se kysymys, että mikä on large enough? Eli mitä siis on sen regressio-otoksen pitäisi olla, tai t-testin otoksen pitäisi olla, jotta normaalijakaumasta ei tarvitse enää välittää. No tämä kirja sanoo, että tästä ei ole olemassa mitään sellaista niin kuin tulosta, joka aina pätisi, mutta semmoinen konsensus tuntuu olemaan, että jos sulla on 40 otoskoko, niin sen jälkeen ei ainakaan tarvitse välittää regressioanalyysistä. No mä oon itse, kun mä luin tätä, niin mulle tuli sellainen, että voi hitsi, mä oon opettanut tätä itse asiassa aika väärin, koska mä oon regressioanalyysiä, mulla on videoita tässä kanavalla, missä mä kerron, miten regression diagnostiikka toimii, ja siellä mä kerron, että virhetermin normaaliutta tarkastellaan tietyillä tavoilla, ja sanon, että se on niin kuin standardiosa, että onko mä opettanut tämän ihan väärin. Ja että jos mä opetan jotain, niin mun pitäisi varmaan sitten niin kuin pystyä näyttämään opiskelijoille, että mitä tapahtuu tulokselle, silloin, jos se normaali jakauma oletus ei pädekään, että onko se tulos jotenkin sitten väärin, mikä me saadaan siitä meidän tilastollisesta testistä tai regressioanalyysistä. No mä lähden sitten tekemään mun kurssimateriaalia seuraavan vuoden, kun mä oon lukenut tämän, ja mä yritin sitten simuloida aineistoja, jossa tämä virhetermi ei ole normaali jakaantunut, ja katsoa, että löydänkö mä semmoisen skenaarion, jossa regressioanalyysi oikeasti antaisi meille kovasti vääriä tuloksia. Ja mä en kerro tästä mun simulaatiosta sen enempää, mutta mulla on tästä pari screencastia ja sellainen hyvä zippipaketti, jos joku haluaa tutustua tähän, niin mä linkkaan ne tähän kohtaan tätä videota. Mä tulin siihen tulokseen, että jos mun otoskoko on, taisin käyttää jotain 52-5 tässä, ja mä kokeilin erilaisia regression virhetermiä, eli eka mulla on normaali jakaantunut,
Sitten mulla on normaali jakautuman itseisarvo, eli mä otan tavallaan sen normaali jakauman, joka on niin kellon muotoinen, ja sitten mä flippaan sen negatiivisen puolen, että se tulee pelkästään positiivisia. Sitten mä otin tasajakauman, sitten mä otin kiinneliö yhdellä vapausasteella ja kiinneliö viidellä vapausasteella. Ja riippumatta siitä, että mitä jakaumaa mä käytin tästä mun simulaatiossa, niin regressiokertoimet tuli aina niin kuin todella lähelle normaalia kaumaa. Eli mä en pysty silmämääräisesti sanomaan, että miten tuossa musta ja punainen käyrä, joista punainen käyrä on normaalia kaumaa, musta on sitten se estimaattien jakauma, miten ero toisistaan. Mun silmä ei erota sinne mitään eroa. No, mä en keksinyt, miten mä saisin regressio rikki sillä tavalla, että mä käyttäisin ei-normaaleja muuttujia. No, sit mä ajattelin, että seuraavaksi kilautetaan kaverille, ja mä laitoin tämmöiselle isolle sähköpostilistalle, tää oli niinku toisen keskustelun kontekstissa, ja mä oon tätä samaa laittanut muutamalle muullekin listalle, että mä tarjon kelle tahansa illallisen, joko jos tulee Jyväskylään, tai sitten jos nähdään jossain konferenssissa, niin saa itse valita paikan ja illallinen mun piikkiin, jos pystyy näyttämään mulle yhdenkin sellaisen realistisen skenaarion, jossa tämä normaaliakauma olisi merkityksinen regression tuloksien kannalta. Tämä oli nyt sitten 6 vuotta sitten, kun mä nauhoitan tätä kesällä 2024, niin tähän mennessä kukaan ei ole vielä tullut tätä mulle esittää. Mä olen jatko-opiskelijoille sanonut, että näytätte mulle skenaario, missä regressio menee metsään, kun aineisto on ei-normaaleja kautunutta, vaikka muut oletukset pätee. Saatte kurssista automaattisesti 5. Kukaan ei vielä pystynyt tätä tekemään. Eli mä en ole kertaakaan nähnyt sellaista skenaariota, missä regressioanalyysi oikeasti tai keskiarvojen vertailu menisi metsään sen takia, että aineisto ei ole normaaleja kautunutta. No sitten jos te ette usko tätä, että mä oon yrittänyt tätä kovasti, vaan te haluatte nähdä oikeasti tutkittua faktaa tästä, niin tässä on esimerkiksi tällainen artikkeli kuin Violating the Normality Assumption May Be the Lesser of Two Evils, tämmöisestä hyvästä lehdestä kuin Behavior Research Methods. Mä en ole itse tänne koskaan kirjoittanut, mutta mä oon pyydetty arvioimaan sinne muutaman kerran. Ja tässä kokeillaan niin kuin kaiken maailman ei-normaaleja jakaumia regression yhteydessä. Ja heidän johtopäätös on, että jos aineiston koko on yli 10 havaintoa, niin tämä artikkeli ei oikeastaan niin kuin koskaan pystynyt rikkomaan regressiota millään järkevällä, millään niin kuin merkityksellisellä tavalla. Sitten jos aineiston koko oli 10, niin nämä löysivät muutamia semmoisia ääritapauksia, joissa regressio antaa virheellisiä tuloksia tai harhaanjohtavia tuloksia, jos se virhetermi ei ole normaalia kantunut. Mutta tämä oli myös silleen, että silloin piti olla jonkun niiden selittävän muuttujan ja myös ei-normaalia kantunut. Eli tässä piti olla niin kuin 2 muuttujaa, ei-normaaleja, ja sitten otoskoon pitää olla niin pieni, että kukaan ei oikeasti lähtisi tekemään sillä mitään järkevää tilastoanalyysiä. Niin vasta sitten tämä normaaliakauma alkaa olla ongelmallinen. Eli käytännössä normaaliakaumalla itse asiassa niin kuin testin kannalta tai tilastollisen menetelmän toimivuuden kannalta ei ole mitään merkitystä. Katsotaan sitten esimerkki. Mulla on tässä 2 ryhmää. Mulla on ryhmä A, toi sininen, ja ryhmä B, toi punainen. Ja nämä ryhmät tulee 2 eri jakaumasta. Ja eli ryhmä A on normaali, ja ryhmä A on vino. Siellä on havainnot suurin osa on 0 lähellä. Ja sitten siellä on tällainen pieni niin kuin osajoukko täällä 10 lähellä. Tämän jakauman keskiarvo on 0. Ja tämän punaisen muuttujan ryhmän B keskiarvo on myös 0. Eli nyt sitten, jos me testataan näiden 2 ryhmän keskiarvojen eroja, niin meidän pitäisi saada tulokseksi, että keskiarvot eivät eroa. Tässä tapauksessa meidän kirja, esimerkiksi tämä Nummenmaan kirja nyt sanoisi, että kun muuttuja on ei-normaali, niin kuin tämä ryhmä A tässä on, niin silloin meidän pitäisi käyttää tässä epäparametrista testiä, esimerkiksi Kruskal-Wallis-testiä. Ja tehdään sillä lailla. Nyt me nähdään tässä, me tehdään T-testi. T-testi kertoo meille, että tulos on ei-merkitsevä. Eli P-arvo on tuossa tuo 0,56, se ei ole 0,05 tai pienempi, joten näiden 2 ryhmän keskiarvolla ei ole mitään tilastollisesti merkitsevää eroa, mikä on ihan oikea tulos, koska ne keskiarvot on ihan samat. Sitten me tehdään Kruskal-Wallis-testi.
joka on tämmöinen epäparametrinen testi, ja se antaa meille hyvin tilastollisesti merkitsevän tuloksen. Eli jos me ollaan kiinnostuneita keskiarvojen erojen vertailusta, niin Kruskal-Wallis-testi antaa meille virheellisen tuloksen, että keskiarvot eroavat, vaikka ne keskiarvot on tässä tapauksessa ihan samat. No miksi tämä sitten menee näin? Tämä menee näin sen takia, että Kruskal-Wallis-testi ja sitten muut samantyyppiset testit ei ole testejä keskiarvon eroille. Mitä nämä tämmöiset ei-parametriset testit tai tämä Kruskal-Wallis testaa, on enemmänkin sitä, että onko näiden muuttujien mediaanit eroavia. Ja me nähdään tuossa, että mediaani, eli se keskimmäinen arvo siitä muuttujasta, niin se eroaa näissä kahdessa jakaumassa. Eli tuossa sinisessä jakaumassa keskiarvo mediaani negatiivinen, punaisessa jakaumassa muuttujassa B, keskiarvo ja mediaani molemmat nollia, koska tämä on tämmöinen normaali jakautunut muuttuja. Ja nyt sitten me päästään siihen, että miksi tätä Kruskal-Wallis-testiä kannattaisi ylipäänsä käyttää. Jos meillä on aineisto, joka on jakautunut tällä tavalla, niin Kruskal-Wallis-testin käyttö voisi olla perusteltua. Ei sen takia, että tämä aineisto ei ole normaalia, vaan sen takia, että jos meillä on tällainen vinojakauma, niin näiden kahden muuttujan vertaaminen pelkän keskiarvon perusteella ei ole kovin järkevää. Eli jos meillä on kaksi muuttujaa, jonka jakaumat on hyvin erilaisia, niin silloin keskiarvon vertaaminen ei välttämättä ole järkevää. Eli me voitaisiin verrata näitä muuttuja mediaanin kanssa kautta. Eli jos me haluttaisiin vastaus vaikka kysymykseen, että onko tyypillinen muuttujan B-arvo suurempi kuin tyypillinen muuttujan A-arvo, vastaus tähän kysymykseen on kyllä, koska tuo muuttujan A-jakauma on vähän tuossa vasemmalla tuohon muuttujan B-hän verrattuna, mutta siellä on tämä tämmöinen pieni osajoukko täällä oikealla, joka sitten vetää sitä keskiarvoa ylemmäs. Keskiarvot sinänsä ei ole eroavia, mutta jakamat on. Ja jos meillä on tällaisia muuttuja, jotka on tosi ei-normaaleja, niin mitä me tehtäisiin käytännössä on, että me raportoitaisiin keskiarvo ja me raportoitaisiin mediaani, ja sitten me voitaisiin sillä raportoida tämmöinen kaavio, jossa me verrataan näitä. Keskiarvo testattaisiin T-testillä, ei ole eroa. Mediaani testattaisiin Kruskal-Wallis-testillä, on eroa. Ja sitten me kerrottaisiin, mitä se tarkoittaa. Mennään sitten mun peukalosääntöihin. Mulla on muutama peukalosääntö. Eli ensimmäinen peukalosääntö vertaa melkein aina ryhmien keskiarvoja ja testaa keskiarvojen ero T-testillä. Toi melkein tuossa on sen takia, että voi olla joitain tapauksia, joissa keskiarvon vertaamisessa ei mitään järkeä, mediaanivertaamisessa olisi järkeä, mutta mulle ei nyt tullut tässä videokalvoja tehdessä semmoista tapausta heti mieleen. Mutta jos sulla on keskiarvo, niin se verrat sen testaaminen tehdään aina T-testillä. Eli jos muuttuja on hyvin erilaiset jakaumat, raportoi mediaanit ja testaa mediaanin ero Kruskal-Wallis-testillä. Sitten jos sua kiinnostaa vaikka muuttujien varianssien ero, niin sitten sä voit tehdä, tai että onko muuttujat täsmälleen samasta jakaumasta, niin sitten sä voit käyttää vaikka Kolmogorov-Smirnov-testiä niiden kahden muuttujan välillä. Eli sitä voidaan käyttää myös vertaamaan kahta muuttujaa, ei pelkästään vertaamaan yhtä muuttujaa johonkin referenssijakaumaan. Ja sitten on olemassa erilaisia testejä siihen, että onko kahden muuttujan varianssit samat ja niin edespäin. Mutta mediaani Kruskal-Wallis-testillä ja keskiarvo T-testillä. Sitten jos otokset ei ole riippumattomia toisistaan, niin sitten näistä molemmista testeistä on olemassa sellaisia niin kuin riippuvien arvojen testejä. Eli jos meillä on vaikka toiston mittaus, me mitataan 10 tai sanotaan 20 oppilasta nyt ja mitataan 20 oppilasta puolen vuoden päästä, niin nämä ensimmäiset ja toiset mittaukset on pareja, niin silloin meidän pitää ottaa tämä huomioon siinä testauksessa. Mutta oleellista on se, että me valitaan se testi sen testattavan asian perusteella. Me ei valita sitä testiä jakauman perusteella. Eli on virhe, yleinen virhe käyttää Kruskal-Wallis-testiä keskiarvojen eron testaamiseen. Se ei testaa keskiarvojen eroja, vaan se testaa mediaanin eroja. Jos sun aineisto on vinoa, niin sit voi olla hyödyllistä verrata mediaaneja. Mutta jos sä koet, että keskiarvon käyttö on hyödyllistä, niin sit sä verrataan tai testaat niitä keskiarvoja sillä T-testillä. Mennään nyt siihen, että miten tämä sitten kirja, missä kohtaa se menee väärin. Kirja menee väärin sen takia, että keskiarvojen erot testataan aina T-testillä. Se antaa sinulle hyviä tuloksia, vaikka aineisto ei olisi normaali. Mutta keskiarvo ei ole aina paras vertailusuure. Mediaanin vertailu joskus järkevämpää. Mediaani ei ole niin riippuvainen äärimmäisestä arvoista, keskiarvo on.
Ja sitten jos vertailet mediaaneja, niin sitten sä käytät rank-testejä. Eli ei siis tehdä näin niin kuin tässä yhdessä gradussa, että meillä on keskiarvoja täällä ja sitten meillä on kruskavallistesti testaamassa niitä keskiarvoja, vaan me tehdään näin niin kuin Alisa Salminen tässä, nyt on hyvä gradu, niin voi viitata, tekee. Eli hän toteaa, että muuttujat on vinoja, jolloin raportoidaan myös mediaanit. Raportoidaan ne keskiarvot ja sitten raportoidaan myös mediaanit. Siirrytään sitten seuraavaan aiheeseen tai tähän toiseen aiheeseen, eli kahden muuttujan riippuvuussuhteen analysointi. Ja tässä oli kaksi harhaluuloa. Ensimmäinen on se, että jos muuttujan ei normaali, niin se pitää transformoida. Transformaatiot on hyödyllisiä, mutta transformaation käyttö tarkoittaa sitä, että sä mallinnat kahden muuttujan suhdetta ei-lineaarisesti, ja se ei oikeastaan niin kuin riipu siitä, miten ne muuttujat on jakaantunut. Ja sitten toinen oli se, että järjestyskorrelaatiota pitää käyttää, jos muuttuja ei ole normaali jakaantunut. Järjestyskorrelaatio mittaa sitä, että nouseeko yksi muuttuja toisen funktiona, mutta se ei oikeastaan niin kuin taas riipu myöskään tästä muuttujan jakaumista. Eli jos sulla on muuttuja, joka on hyvin ei-lineaarisesti riippuvainen toisesta muuttujasta, niin silloin tämä järjestyskorrelaatio voi olla järkevä. Mutta taaskin, niin normaali jakauma on sitten taas ihan eri juttu. Katsotaan nyt ihan aluksi ihan perusteita vielä, että mitä se korrelaatio on. Eli tämä on niin kuin se Pearsonin korrelaatio, eli tavallinen korrelaatio tai lineaarinen korrelaatio. Ja sitten mä puhun siitä Spearmanin rank-korrelaatiosta vähän myöhemmin näitä, mitä se tekee. Eli korrelaatio, tämän Wikipediasta todettu kuvan havainnollistamana, niin mittaa kahden muuttujan lineaarista riippuvuussuhdetta ja sen riippuvuussuhteen suuntaa. Eli se mittaa riippuvuussuhteen voimakkuutta ja sitten tämän riippuvuussuhteen suuntaa. Eli me nähdään, että se vaihtelee ykkösen ja miinus ykkösen välillä. Eli ykkönen on täydellinen lineaarinen riippuvuus, kun me tiedetään yhden muuttujan arvo, niin sitten me tiedetään toisenkin muuttujan arvo. Ja sitten nolla tarkoittaa, että niillä ei ole mitään tilastollista riippuvuussuhdetta, lineaarista riippuvuussuhdetta, eli se on tuommoinen hajontakaavio vaan. Ja sitten 0,3-0,4 alkaa olla semmoinen arvo, että vähän otoskoista riippuen, milloin alkaa ihmissilmällä erottamaan, että siinä on joku riippuvuussuhde. Ja 0,8 on aika voimakas riippuvuussuhde sitten. Tässä toisella rivillä me nähdään, että korrelaatio ei myöskään kerro meille ollenkaan siitä, niin kuin, miten paljon se toinen muuttuja muuttuu toisen funktiona. Se vaan kertoo, että onko ne muuttujat riippuvaisia vai ei. Ja tässä keskimmäisessä tapauksessa niin korrelaatiota ei ole, koska toinen muuttuja ei muutu ollenkaan, se on vakio. Eli tämä niin kuin y-akseli tässä niin saa aina saman arvon, niin silloin jos muuttuja saa saman arvon, niin se ei ole edes muuttuja, vaan me sanotaan, että se on vakio. Sitten korrelaatiosta on hyvä tietää, semmoinen oleellinen asia tietää tämän videon kannalta, että korrelaatio, jos on nolla, niin se ei tarkoita, että ne muuttujat on toisistaan riippumattomia. Eli tässä viimeisellä rivillä meillä on monta hajontakaaviota tai sirantakaaviota, jossa on niin kuin selkeä tilastollinen riippuvuussuhde. Eli tässä me nähdään, että nämä on tällaisessa niin kuin O-muotoisessa riippuvuussuhteessa nämä muuttujat, mutta koska tämä riippuvuussuhde on ei-lineaarinen, niin korrelaatio on nolla. Eli korrelaatio kertoo sitä, että miten hyvin me voidaan yhdellä viivalla kuvata sitä aineistoa. Se ei, no, korrelaation puute ei kerro sitä, että kaksi muuttujaa ei riippuisi toisistaan. Sitten katsotaan muuttujen jakauman ja korrelaation suhdetta. Ja yksittäisen muuttujen jakauma ja sen suhde toiseen muuttujaan on kaksi täysin eri asiaa. Ja sitten me nähdään tässä, että tuolla on tuommoinen normaali jakauma neliö, eli kiinneliö yhdellä vapausasteella jakauma tuolla X-muuttujalla. Ja Y-muuttujan kanssa tämmöinen hyvin vino, mutta se, että nämä muuttujat on niin kuin hyvin vinoja, ei normaaleja, niin ei tarkoita sitä, etteikö viiva kuvaa sitä riippuvuussuhdetta hyvin. Eli näiden muuttujien välinen riippuvuussuhde on täysin lineaari. Jos me halutaan kuvata, miten nämä muuttujat riippuu toisistaan, niin silloin aineiston vedetään viivat on keskelle aineistoa, se on niin kuin täydellinen kuvaus tälle aineistolle. Mennään sitten näihin muunnoksiin. Ja ensin katsotaan logaritmimuunnosta, joka on se kaikista yleisin, ja sitten mietitään sitä, että miksi tätä pitäisi käyttää. Ja tämä logaritmimuunnos on silleen mulle lähellä sydäntä, koska mä kirjoitin tästä artikkelin muutama vuosi sitten pari jatko-opiskelijaa yhden vanhan kollegan Miguelin kanssa. Me käytiin katsomaan semmoisia niin kuin ammattitutkijoiden kirjoittamia julkaisuja hyvissä lehdissä ja todettiin, että näitä muuttujen muunnoksia käytetään hyvin usein ammattilaistenkin toimesta väärin. Ja sitten tässä tämä artikkeli, niin me voitettiin täällä tämän
Organization Research Methods-lehden parhaan artikkelin palkinto vuodelta 2022. Ja tämä mun artikkeli on nyt sitten pakollista luettavaa monessa tohtoriohjelmassa. Mä en tätä artikkeliä kerro sen tarkemmin kaikkea, mitä tässä sanotaan, mutta mä esittelen tämän, koska mun esimerkit tulee tästä artikkelista. Jos te haluatte tehdä jatko-opintoja, niin sitten tuo artikkeli on varmaan aika hyödyllinen, mutta jos on tarkoitus tehdä vain gradutilastomenetelmillä, niin sitten ehkä riittää, että katsoo nämä mun esimerkit tässä videolla. Ja tässä artikkelissa mun on tällainen esimerkkidata, mitä mä käytän ensimmäisessä esimerkistä. Meillä on meidän selittävä muuttuja on kolikoheitto, eli kuinka monta kertaa kolikkoa heitetään. Meillä on taitaa olla 20 toistoa. Tuolla ensimmäisessä toistossa me heitetään kolikkoa 7 kertaa ja viimeisessä me heitetään 97 kertaa. Ja sitten me ollaan laskettu, että kuinka monta klaavaa tulee näistä kolikkojen heitoista. Ja nyt sitten kysymys kuuluu, että kun nämä kaksi muuttuja on kovasti ei-normaaleja, eli tämä ensimmäinen muuttuja, tämä kolikoheittojen määrä on tasajakantunut, ja sitten tämä toinen muuttuja on tällainen vähän niin kuin vino, se ei ole tasajakautunut, vaan se tulee jonkunnäköisestä muusta jakaumasta. Mä nyt en muista, mikä se oli. Et miten näiden ei-normaalien muuttujien riippuvuusuhteita pitäisi kuvata? Et riippuuko tämä nyt sitten tämä klaavojen määrä lineaaristi heittojen määrästä? Arkijärjellä voisi ajatella, että kyllä. Että aina kun me heitetään kolikkoa, niin jokaisesta heitosta tulee aina niin kuin puolikas klaava tilastollisesti, koska kolikko antaa klaavan ja kruunan, niin 50% todennäköisyydellä. Mutta jos me käytetään erilaisia tällaisia peukalasääntöjä, niin kuin vaikka se, että pitäisi käyttää sitä järjestyskorrelaatiota, niin me sanottaisikin tavallaan olettaisiin, että tätä riippuvuutta ei voida raportoida tai analysoida lineaarisesti. Tässä artikkelissa me katsotaan yhtä peukalasääntöä, joka sanoo, että koska tämä on niin kuin tapahtumin määrä, kuinka monta kertaa me saadaan tämä klaava, niin tässä pitäisi käyttää sellaista kuin Poisson regression, joka periaatteessa tekee sillä tavalla, että se logaritmi transformoi sen riippuvan muuttujan. No sitten jos me katsotaan, mitä tämmöinen Poisson regression malli niin ennustaisi, niin se ennustaisi meille, että jos me ei ehditä kolikkoa ollenkaan, niin me saadaan 8 klaavaa. Jos me heitetään sitä tuommoinen 50 kertaa, me saadaan 20 klaavaa. Ja jos me heitetään 80 kertaa, 100 kertaa, niin sitten ruvetaan saamaan jo kohta niin kuin 100 klaavaa. Eli tämmöinen niin kuin logaritmitransformaatio tällä riippuvalle muuttujalle tarkoittaa sitä, että me ei enää kuvatakaan sitä aineistoa viivalla tai suoralla, vaan me kuvataan sitä tämmöisellä niin kuin käyrällä, joka kasvaa eksponentiaalisesti. No nyt kun me katsotaan tätä sirrontakaaviota, niin on ihan selvä, että tämä viiva on, tai suora on tälle oikea kuvaus tälle aineistolle. Ja se ei taaskaan niin kuin riipu siitä, että miten se aineisto on jakaantunut. No, jos se logaritmin käyttö tässä tapauksessa olisi ongelmallista, niin milloin sitä logaritmia sitten pitäisi käyttää? No, sitä logaritmia voisi käyttää silloin, kun me halutaan mallintaa ei-lineaarisia riippuvuussuhteita. Mä käytän tässä samassa artikkelissa esimerkkinä tällaista 70-luvun Kanadan väestölaskentadataa, jossa meillä on erilaisia ammatteja. Meillä on ammatin tulotaso Kanadan dollaria vuodessa ja sitten keskimääräinen koulutustaso vuosissa siinä ammatissa. Ja mä kysyn tässä mun analyysissä sitä, että miten tämä tulotaso riippuu koulutustasosta. Ja me nähdään, kun me katsotaan tätä aineistoa, että täällä ensimmäisessä vuosissa on tämmöinen niin kuin tavallaan lineaarinen, mutta sitten se alkaa koulutuksen tulotaso nousemaan täällä. Eli kun me päästään tänne yliopistokoulutukseen, niin sitten yliopistokoulutuksesta saat huomattavasti paljon enemmän hyötyä siihen sun tulotasoon kuin näistä niin kuin ensimmäistä kouluvuosista. Tämän aineiston mallintaminen suoralla ei sinänsä olisi virhe, mutta tämmöisen niin kuin eksponentiaalisen käyrän käyttö kuvaa sitä aineistoa paremmin. Ja sit jos mietitään sitä ilmiötä, niin palkankorotukset tyypillisesti tulee prosentteina, että jos sä saat vaikka 4000 euroa palkkaa, niin sä voisit saada plus 5% palkankorotuksen. Tai jos saat 1000 euroa palkkaa, sä voisit saada plus 5%, niin se lisäys on aina niin kuin suhteessa siihen sun nykyiseen palkkatasoon. Ja se on oleellista, koska muuten jos se ei olisi näin, niin silloin ihmiset ei lähtisi etenemään urallaan, koska jos saat vaikka, sanotaan, saat 6000 euroa palkkaa, niin se, että jos palkka hukataan 7000, niin se ei ole niin iso suhteellinen ero enää, koska raha on tämmöinen
sanotaan pienenevä marginaalihyöty. Eli logaritmiohyödyn kohdalla on tämmöisiä eksponentiaalisia riippuvuussuhteita mallintaa, mutta se ei oikeastaan riipu siitä, miten se muuttuja jakaantuu. Mennään sitten tähän järjestyskorrelaatioon, eli tähän Spearmanin korrelaatioon. Ja katsotaan taas esimerkki, että mitä järjestyskorrelaatio eroaa tästä tämmöisestä tavallisesta lineaarista korrelaatiosta. No, tässä on meillä tällainen sirontakaavio, muuttujasta X ja Y. Ja tämä on täysin generoitua dataa tai simuloitua dataa, eli mä en oikein osaa kuvitella, miten oikeasti joku tämmöisen sirontakaavion saisi aikaiseksi oikeasta aineistosta. Tässä meillä nähdään, että Spearmanin korrelaatio on positiivinen ja Pearsonin korrelaatio on negatiivinen. Miten tämä on mahdollista? Tämä on mahdollista sen takia, että nämä kaksi korrelaatiota vastaa eri kysymyksiin. Tämä Spearmanin korrelaatio kertoo, että onko X ja Y riippuvuussuhde noin niin kuin pääsääntöisesti nouseva. Näin niin kuin vähän epäeksaktisesti sanottu, mutta me nähdään täällä, että tämä niin kuin suurimmassa osaksi nousee. Ja sitten tuo Pearsonin korrelaatio kertoo, että jos me kuvataan tätä aineistoa yhdellä viivalla, niin mikä se viivan suunta on ja miten hyvin se viiva kuvaa sitä aineistoa. Ja nyt jos me pistetään sinne se viiva, niin se viiva, joka kuvaa sitä aineistoa parhaiten, menisi suurin piirtein noin. Mitä tämä käytännössä tekee, tämä Pearsonin korrelaatio ja Spearmanin korrelaatio, niin tässä on sitten niin kuin tällainen demo näistä samoista datoista, eli tässä diagonaalilla näkyy näiden muuttujien yksittäiset jakaumakaaviot. Sitten nämä sirontakaaviot täällä näyttää niin kuin kahden muuttujien välisen suhteen. Eli vaikka tuossa X ja Y välinen suhde on tuolla, se oli semmoinen alkuperäinen, ja sitten X ja Y rankkien välinen suhde on tässä. Eli rankki tekee sen, että se katto pistää nämä muuttujat järjestykseen. Eli kun nämä arvot olivat alun perin jossain niin kuin 0 ja 10 välillä suurin piirtein simuloitu, anteeksi, niin kuin nollasta jonnekin miinus 50 toi Y simuloitu, niin rankki pistää ne niin kuin järjestykseen niin kuin 1-300, mutta se on 300 havaintoa, ja sitten se katsoo, että miten paljon näiden rankkien sitten, tai sijoituksien, miten ne sijoitukset kahden muuttujen välillä korreloivat. Ja kun me katsotaan sijoituksia versus näitä absoluuttisia arvoja, niin se tekee sen, että se tuo nämä tämmöiset äärimmäiset arvot tavallaan niin kuin lähemmästä näitä muita arvoja. Eli tämä rankkorrelaatio ei ole niin herkkä tämmöisille niin kuin äärimmäisille arvoille kuin tämä lineaarinen korrelaatio. No nyt sitten kysymys, kumpaa näistä pitäisi käyttää tämän aineiston yhteydessä. Ja vastaus on, että ei kumpaakaan. Että jos yrittää tätä aineistoa, jos on selkeästi niin kuin kaksi eri ryhmää, meillä on tällainen ryhmä ja tollainen ryhmä, niin kuvata yhdellä korrelaatiolla, niin mennään metsään. Eli tässä kohtaa pitäisi sitten tämän sirontakaavion perusteella huomata, että tässä on selkeästi kaksi eri osajoukkoa tässä aineistossa. Ja sitten pitäisi pyrkiä ymmärtämään, että miksi tämä yksi osajoukko on niin erilainen kuin tämä kaikki muu. Ja sitten ehkä analysoida tämä osajoukko ja toinen osajoukko erillään. Toinen, mitä teidän kannattaa myös huomata, on, että kun me katsotaan vaikka jotain hyvää artikkelia, vaikka niin kuin Psychological Methods, joka on mun käsitys mukaan yhteiskuntatieteiden paras menetelmälehti, niin siinä käsiteltiin tätä korrelaatiota kanssa, että milloin pitäisi käyttää Spearmania, milloin pitäisi käyttää Pearsonia ja milloin ne on erilaisia. Ja tämä sanoo mun mielestä tässä diskussiossa tosi hyvin tämän. Eli Pearsonin korrelaatio ja Spearmanin korrelaatio mittaa kahta eri asiaa. Ja ne mittaa sitä, että onko aineisto kuvattavissa suoralla. Se oli tämä Pearsonin korrelaatio, tämä Navalnyin korrelaatio. Ja sitten taas, että onko se nouseva tai laskeva riippumat funktionaalista. Tai tästä, niin kuin, onko se suora vai joku käyrä, miten ne kaksi muuttuja menee. Niin silloin käytetään tätä Spearmanin rank-korrelaatiota. Se, mitä tästä kannattaa myös huomata, niin tässä suosituksessa ei missään kohtaa mainita muuttujien jakaumaa. Eli sulla voi olla sellainen tilanne, niin kuin meillä on tässä näin, synteettinen data, jossa on kaksi täysin normaalia muuttujaa, jossa Spearmanin ja Pearsonin korrelaatio näyttää ihan eri asiaa. Ja sitten meillä on tällaisia tosi vinoja muuttujia, joiden riippuvuussuhde on täysin lineaarinen. Niin nyt sitten päästään taas siihen, että miten tätä sitten pitäisi gradun tai aloittelevan tutkijan käsitellä tätä
kahden muuttujen välistä riippuvuussuhdetta. No, mun peukalossa nyt menee sitten seuraavasta tässä. Eli ensimmäiseksi päätä käyttämäsi korrelaatio aina sirontakaavion perusteella. Jos näyttää sille, että viiva kuvaa aineistoa hyvin, niin sitten odotetaan tavallisen korrelaatiin. Jos ei, haluat vaan niin kuin nousevuutta tai laskevuutta analysoida, mutta et viivalla, niin sitten otetaan tämän rank-korrelaation. Ja tämä ei liity oikeastaan jakaumiin. Normaaleja kantoja muuttuja voi olla järkevä kuvata järjestyskorrelaatiolla. Ja sitten taas hyvin ei-normaalit muuttujat, niitä riippuvuussuhde voi silti olla lineaarinen ja normaali korrelaatio järkevä. Jos meillä on sellainen tilanne, jossa kaksi muuttujaa on täysin normaalia kantuneita, niin sitten on aika harvinaista, että Pearson ja Spearmanin korrelaatio olisi niin kuin eri suuntaan. Et se yleensä vaatii sen, että se on ei-normaali ainakin jompikumpi niistä muuttujista, koska se vaatii niitä ääriarvoja. Mutta sitten taas se, että muuttujat on ei-normaali, ei tarkoita, että se Spearmani olisi jos aina parempi. Jos järjestetään nämä kaksi korrelaatiota eroa paljon toisistaan, niin se raportoi sirontakaavio ja tulkitse se. Jos ne kaksi korrelaatiota on ihan samat, niin sitten sillä ei oikeastaan mitään väliä, kumpaa sitä käyttää. Mä käyttäisin silloin, tai oikeastaan mä käytän aina tätä lineaarista korrelaatiota rank-korrelaation sijasta. Ja sitten tällainen tärkeä pointti, että jos sä käytät järjestyskorrelaatiota, niin silloin sä sanot, että sun aineistoa ei kannata kuvata lineaarisesti. Ja se tarkoittaa sitten sitä, että sä et voi myöskään käyttää regressiota tai faktorianalyysiä tai mitään muuta lineaarista mallia. Eli jos sä käytät regressiota, niin sitten sun pitää raportoida tämä lineaarinen. Koska ei voi olla sillä tavalla, että sä sanot yhdessä analyysissä, että meidän aineisto ei ole lineaarinen, me ei voi käyttää korrelaatiota. Ja sitten sä sanot toisessa, että meidän aineisto on lineaarista, että me voidaan käyttää regressiota. Eli se aineisto joko on tai ei ole lineaarista riippuvia. Eli pitää olla konsistentti näiden omien oletuksien kanssa. Ja tässä yleinen korrelaatio, yleinen virhe vaikka gradun kontekstissa on, että järjestyskorrelaatiota käytetään yhdessä regression tai faktorianalyysin kanssa. Eli sä teet joko sen lineaarisuusoletuksen tässä ettei sitä, mutta se ei ole semmoinen, että sitä vaihdetaan riippuen siitä, että onko se kiva vai ei sun analyysin kannalta. Nyt päästään tähän sitten taas hyvään ja huonoon käytäntöön. Eli me ei tehdä näin, että me valitaan korrelaatio yksittäisen muuttujen jakauman kannalta, vaan me tehdään näin, niin kuin Alisa Salminen tekee gradussaan, että katsotaan sirontakaaviota kahden muuttujen välillä, ja sitten jos siellä on ei-lineaarisuutta, niin sitten me tehdään sen perusteella päätöksiä. Mennään nyt sitten näihin yhteenvetona. Eli oikeastaan, jos me valitaan, otetaan testata keskiarvoja, laskee joku tilastollinen testi, niin silloin siinä normaalia kamalla ei ole väliä. Mutta jos me halutaan joku kaksi jakamaa vaikka kuvata, niin se voi olla, että meidän kannattaa kuvata sitä mediaanilla sen sijaan, että keskiarvolla. Silloin me käytetään muuta testiä. Eli se normaali jakauma ei vaikuta siihen, mitä testiä käytetään, vaan se vaikuttaa siihen, että millä suureilla meidän kannattaa sitä kuvata, tai millä suureilla voidaan käyttää molempia mediaania ja keskiarvoa. Ja sitten se keskiarvo testataan T-testille, mediaani, kruskaavallisilta ja muulla. Ja muunnokset ja sitten rank-korrelaatio valitaan sitten sirontakaavion perusteella, se riippuu kahden muuttujan riippuvuussuhteesta, ei niiden jakamista. No sitten viimeinen kysymys, että pitäisikö normaaliakastan koskaan välittää, niin vastaus on, että kyllä pitää, se on joskus ihan kriittisen tärkeä. Mä oon itsekin kirjoittanut tästä artikkelin Sirjo Lonatin ja John Antonakisin kanssa. Ja normaaliakauman, se on niinku joihinkin vähän monimutkaisempi juttu, varsinkin latentimuuttujan malleihin, niin jos sun normaalijakauma-oletus ei näissä malleissa päde, niin sitten tulokset voi olla niin kuin täysin epäluotettavia. Ja normaalijakauma-oletuksen testaaminen näissä malleissa on hyvin haastavaa, mutta nämä on myös sellaisia malleja, joissa teet gradua tai aloitteleva tutkija, niin sun oikeastaan niin kuin ei kannata edes niin kuin harkita tämmöisiä latentin interaktion malleja, mitä me tässä käsitellään, koska niiden tekeminen oikein on sen verran hankala, että se vaatii useamman vuoden koulutuksen. No sitten viimeisenä asiana, mä en halua dissata jakaumien tarkastelua. Jakaumien tarkastelu on osa mun ihan vakio workflowta, eli kun mä saan uuden aineiston, mä lasken siitä keskiarvot ja keskihajonnat, minimit ja maksimit, sitten mä katson histogrammit ja sen jälkeen mä katson sirontakaaviot. Eli mä teen aina katon jakaumia, mutta mä en katso sitä sen takia, että se on jotenkin oleellinen mun testien kannalta, vaan siitä on muita hyötyjä. Eli ensimmäinen asia on, että sä voit havaita poikkeavia havaintoja, esimerkiksi aineistovirheitä, jos siellä joku raportoi, että se on 5 metriä pitkä ihminen, me tiedetään, että se on aineistovirhe.
saattaa olla, että siellä on aineiston ulkopuolisia havaintoja. Mä tein kerran kyselyn pienille suomalaisille ohjelmistoyrityksille ja sitten Nokia vastasi siihen, joka ei ole pieni, vaan se oli vahingossa mennyt heille. Ja sitten kahdella muuttujalla voi olla hyvin erilainen jakauma. Silloin, jos kahdella muuttujalla on hyvin erilainen jakauma, niin keskiarvon vertailu ei ole ehkä järkevää. Voi verrata mediaania, voi verrata minimiä tai maksimia, tai voi sitten lähteä jakamaan sitä aineistoa niin osajoukkoon ja verrata niitä keskenään. Sitten vinojakauma. Tästäkin mä olen kirjoittanut yhdessä artikkelissa. Jos sulla on jakauma, joka on hyvin vino, niin se vinous voi johtua siitä, että se on ei-lineaarisesti riippuva toisesta muuttujasta. Mutta tämä vinous itsessään ei takaa, että se on ei-lineaarinen se riippuvuus, vaan sun pitää katsoa sitä sirrontakaaviota. Eli aina katsotaan sirrontakaaviota, kun valitaan, että käytetäänkö viivaa vai käytetäänkö käyrää logaritmitransformaatiolla tai käytetäänkö jotain epäparametrista, niin kuin vaikka järjestyskorrelaatiota. Sitten oleellista on sit latentimuuttujen malleja käytettäessä. Nämä on sellaisia juttuja, mitä gradussa ei pidä lähteä tekemään, koska se, että todennäköisesti sille, että te teette tämän oikein, niin on aika pieni. Niin jos meillä on normaali vaikka konfirmatorinen faktorianalyysi tai tämmöinen latentimuuttujen regressiomalli, niin siinä tulokset tai estimaatit on oikeita riippumatta muuttujen jakaumasta noin niin kuin pääsääntöisesti, mutta me saatetaan joutua käyttämään vaihtoehtoisia testejä, jos tietyt monimuuttujen normaalijakauman oletukset ei päde siihen dataan. Eli tässäkin me katsotaan monimuuttujen normaaliutta, ei yksittäisen muuttujen normaaliutta. Ja sitten latentin interaktion malleissa ja sitten jossain mixture malleissa, missä me lasketaan integraalia jakaman yli ehkä estimoinnissa tai joku epälineaarinen rakenneyhtälömalli, niin näissä se normaalijakama oletus on sitten tosi kriittinen, mutta niissä sun pitäisi niinku sitten ymmärtää tämä niinku aika syvällisesti, jotta sun kannattaisi näitä käyttää. Eli yhteenvetona tälleen niinku gradun kontekstissa, jos halutaan testata keskiarvoja tai rakentaa tai tehdä regressiomalleja, niin normaalijakama oletukselle ei oikeasti yhtään mitään väliä käytännössä. Jos aineisto on ei-normaalia, niin sirrontakaavioista näette, kannattaako sitä käyttää, kannattaako käyttää jotain ei-lineaarista suhdetta. Ja sitten hajontakaavioista te näette, että kannattaako käyttää mediaania tai keskiarvoa. Mutta keskiarvovertailuun aina T-testi ja sitten normaalia kama-oletusta ei tarvitse raportoida.